Syksyinen tervehdys Kontioniemestä. Minä olen Niina Kuronen. Syksyn tuomia ilon aiheita löytyy monia. Kontioniemen metsistä löytyy sieniä kaikille halukkaille keräjille. Samalla voi ihailla alkavaa ruskaa ja saa hyötyliikuntaa metsässä samoillessaan. Lintujen laulu ja tuulen suhina rauhoittavat myös mielialaa, joka on kärsinyt kovia kolhuja viime viikkojen mediamylläkässä. Kontioniemi on edelleenkin hyvä paikka asua ja elää. Ei muutaman ihmisen ajattelemattomat teot muuta toisia kontioniemeläisiä samanlaisiksi. Vaikka tässäkin tapauksessa olemme kaikki tulleet leimatuiksi. Tässäkin asiassa kärpäsestä on tehty härkänen. Tämän kyläradiotunnin aluksi kuulette edellä mainitusta aiheesta lisää. Lopputunnin vietämme lasten olympialaisissa Kontiolahden urheilukentällä, jossa noin 150 lasta kirmaili kilpaa yleisurheilulajeissa. Elokuun 25. päivä Kuomarket Herkkutori ja Kontioveljet järjestivät Kontiolahden urheilukentälle lasten pirkkaolympialaiset. Tytöt ja pojat kilpailivat omissa sarjoissaan. Lajeina olivat juoksu, pituushyppy ja turboreihäs. Seuraavaksi kuulette, mitä mieltä yrittäjä Marko Puustinen ja maailmanmestari Aki Parviainen ovat lasten olympialaisista, sekä Aleksin, Eetun ja Joonaksen ajatuksia keihäskoulusta. Harri Kuronen haastattelee. Ilma tänä iltana on hieman koleahko. Aurinko ei juurikaan näyttäydy pilvien raosta. Mutta silti on lapsia kokoontunut tänne kentälle toistasataa henkeä. Urheilujuhlan tuntu on tehty kauniilla somisteilla. Urheilujuhlaa on tuotu esiin näyttävin mainoksin. Nähtäväksi jää, kuka täällä on tänä iltana kunkku, eli mestari. Olympialaisissa olen saanut haastateltavakseni K-Market Herkkutorin johtajan Marko Puustisen. Marko Puustinen, kuka näitä kisoja isännöi ja on näiden ikään kuin isä sitä teissä? Tässähän kävi sillä tavalla, että Kontioveljen puheenjohtaja Juha Himanka tuli kysymään minulta, että järjestettäisikö yhdessä tämmöiset kisat, ja niin päätettiin sitten järjestää. Minkälainen tuntuma sinulla on lasten innostuneisuudesta ja vanhempien innostuneisuudesta tällaisiin olympialaisiin? Kyllähän tämmöiset tapahtumat, niin kun näkee, niin kerää paljon ihmisiä, ja lapsille pitää minun mielestä järjestää näitä juttuja. Täällä on noin satakunta lasta kaiken kaikkiaan. Onko sinulla omia lapsia jo tässä kilpailussa mukana? Mulla on omia lapsia 4 täällä. Ja täällä hypätään pituutta ja heitetään tätä keihästä Aki Parviaisen johdolla. Ja mitäs muuta täällä nyt sitten kaikkea on saatavana, pikkupurtavaa, kerrotko siitä? Joo, meillä on tuossa kanttiini, mistä jaetaan lapsille mehua, ja sitten meillä on osallistumispalkinnot kaikille osallistujille ja mitalit tietenkin, pirkka olympialaismitalit. Senkö mitalin saa kaikki? Ja mitalin saa 3 parasta, mutta osallistumispalkinnon saa kaikki. Tämä on erittäin hauskaa, että olet lähtenyt tällaiseen touhuun mukaan. Toivon sinulle olympialaisten myötä nuoria asiakkaita jatkossa. Kiitoksia. Nyt on alkamassa keihäskoulu, jossa on vetäjänä ja ohjaajana maailmanmestari Aki Parviainen. Miltä Aki näyttää nuoret keihäskuninkaat? No siinähän se on ura alussa aika moni, että siitä se kovaa harjoittelua päivittäin kävisi viskumassa, niin kyllä se rupesi lentämään siitä. Että ihan hyvältä, innokkaitahan nuo. Minkä ikäinen sinä itse olet ollut, kun aloitit keihään heiton? No varmaan 8-9-vuotiaana ensimmäiset heitot ja siitä pikkuhiljaa sitten. Mitä mieltä olet nykynuorisosta? Urheillaanko liian vähän vai onko se sopiva määrä, mitä nykyiset nuoret urheilevat? Kyllä me veikkaan sitä liian vähän, että kyllähän se pitäisi olla sitä liikuntaa, että sitä pitäisi olla päivittäin semmoinen vähintään 2 tuntia niin kuin joka päivä, että enemmän vähempi noita tietokoneen ääressä ja enemmän kuin muuta liikuntaa.
Muistan, kun oma isäni kertoi, että he talviaikaa hiihtivät suksilla kouluun yleensä kilpaa sekä myöskin pois koulusta. Mitä tuumaisit tämän päivän liikuntamuotona kouluun kävellen tai hiihtäen menosta? Se olisi tosi hyvä. Minäkin asun Tuupovaarassa, niin siellä on pirusti karhuja ja sun muita, että se vähän niin kuin haittaa, että siellä on melkein kyydityksiä pelattava, koska se on kuitenkin aika riski, mutta mikä, että niinhän se pitäisi olla, että sitä pitäisi sitä hyötyliikuntaa niin sanotusti olla sen varjolla, niin ilman muuta pitäisi olla. Sanoppa vielä, Aki, minkälainen on oikea keihäänheittoasento? Käsi menee johonkin, mutta mihin? No, käsi lähtee niin kuin linkona silleen, että jalathan tekee ensin työ siinä, että tullaan kovalla vauhdilla siihen hyvään vetoasentoon. Ja sitten lähtee niin kuin lantion kautta ja keskivartalo, ja käsi pitäisi olla niin kuin takana silloin, kun on tukijalka maassa, ja sieltä lähtee niin kuin korkealla kyynärpäällä ylhäältä se veto. No, onko mahdollista, että äkkinäinen harjoittelija särkee itsensä, eli olkapäärevähdyksiä tulee? No ei tämmöiset pienet lapset, niin ei särje kyllä keihästä. Sitten kun rupeaa tulemaan voimaa enemmän ja tehoja, niin sitten rupeaa niin kuin, ehkä vammoja tulemaan. Mutta se on hyvä nuoressa iässä, niin tehdään hyvää kunnon perustekniikka, niin sitten säilyy pitempään terveenä. Opetatko sinä aktiivisesti lapsille ja nuorille keihäänheittoa? No Tuupovaarassa jonkun verran, mutta se on lähinnä monipuolista. Ei ole pelkästään keihäänheittoa, vaan ihan kaikenlaista muutakin yleisurheilua. Minä vuonna sinä sait tuon maailmanmestaritittelin keihäänheitossa? No 10 vuotta sitten, 99. Vieläkö aiot palata ammattilaisille kilparadoille? Jaa, aika kaukaa haettu. Todennäköisesti ei, mutta ei sitä koskaan tiedä. No, katsotaan sitten, miten tässä miehen käy. Kiitoksia haastattelusta. Olen tässä keihäänheittopisteessä ja katsellaan täällä, mitenkä keppi lentää. Nyt nuori mies virittäytyy tunnelmaan ja sinne lensi keppi. Mikä sinun nimesi on? Aleksi. Aleksi, onko keihäänheitto vaikeata? Ei. Mitä mieltä olet? Tuleeko tuolla sinun heitolla voitto? En tiedä. No, jäädään sitä ihmettelemään ja kuuntelemaan. Tervehdys. Terve. Mikä sinun nimesi on? Eetu. Eetu, oletko sinä jo ollut tuossa keihäskoulussa mukana? En. Ja nyt siihen astut ensimmäisen kerran kehiin mukaan? Kyllä. Oletko koskaan heittänyt jonkunlaisessa keihäskilpailussa kaveriporukassa? Kyllä. Miltä se on tuntunut se keihäänheitto? Mikä siinä, onko siinä joku vaikea tai helppoa? No ei. Ei ole vaikeata. Ei. Keppi käteen singauttaa vaan. Katsotaan, miten pitkään se lentää. Mikä sinun nimesi on? Joonas. Joonas, joko heitit keihästä? Joo. Olitko tyytyväinen tulokseen? En. Tuleeko uusinta vielä mukaan tähän kuvaan? Ei. Mutta sitten otat osaa tuohon itse keihäheitokilpailuun, eikö niin? Joo. Toivotaan sinulle onnea siihen, Joonas.